ambulanssi. Mä voin soittaa. Mä haen vettä. Pasi Ruotsalainen tässä. Saisiko sairasauton tänne ravintola Barbaariin? Ilmeisesti sydänkohtaus. Äiti. Mitä? Sinäkin, Ismo. Luulisin, että aikuinen mies ymmärtää olla sekaantumatta tommosiin lapsellisiin Onks tää lääkäri? Nee. Luulin. Rahaa. Täällä tiskiin. Seppo, sano jotain. Hei, nyt leikki sikseen. Tiska koko kassa. Tiskiin. Auttakaa hyvät ihmiset! Et kukaan saa tehdä Sepp nukkuu. Antaa kilva! Se olette tirsa. Onks tää lääkäri? Sä sanot ambulanssi. Piilota koko kassa ja Seppo. Sammuneena ja se päätti antaa sulle opetuksia. Piilotti rahat takahuoneeseen. Ja sä olit mukana tässä juonessa. Olis ollut hyvä nähdä sun sieltä tiskin takaa. Nähdä sun ilmees, kun sä heräät. Ja sä olit mukana tässä juonessa. Olis ollut hyvä nähdä. tuolle Ismolle asiaa. Se vei kaikki rahat. Ketkä ne? Ja mitkä rahat? Siis rosvot, koko kassa. Se tuli sulle melko kalliit tirsat, Seppo. No mä olisin voinut Siellähän oli monta tonnia. päästä keks vaan hengestä, niin ties mitä kurkun leikkaa. Ei oo yhtään hauska. No, sieltä tiskin takaa. Päätti antaa sössyt sulle siellä. Sieltä tiskin takaa. Siitä opetuksia piilotti rahat takahuoneeseen. Ja sä olit mukana tässä juonessa. Tässä on hyvä nähdä sun ilmees, kun sä heräät ja huomaat, että tyhjä. Sinäkin, Ismo. Luulisin, että aikuinen mies ymmärtää olla sekaantumatta tommosiin lapsellisiin juonuun. Nee. Luuliskaan se aikuinen mies Piilota. olemaan juomatta itsensä humalaa, minne kun sä- kerta on töissä. Hei, nyt leikki sikseen. Kulla täällä ne on ne rahat. Älä vaan sano, että sä oot... Älä vaan sano, Ulla, että... Sinäkin, Ismo. Luulisin, että aikuinen mies ymmärtää olla sekaantumatta tommosiin lapsellisiin juoniin. Nee. Luuliskaan se aikuinen mies pystyisi olemaan juomatta itsensä humalaa, kun kerta on töissä. Hei, nyt leikki sikseen. Ulla, minne sä piilotit ne rahat? Vähän. Ismo, kyllä sä oot julma mies, että kaveria tuolla tavalla huijaat. Älä pistu irtutehtailija mulle yhtään. Toivottavasti otit opikses. Tää on tyhjä. Älä vaan sano, Ulla, että sä oot hukannut ne rahat. Tänne mä ne panin ihan varmasti. Ismo, sut on ryöstetty oikeesti. Monta tonnia. Ismo, mä en ymmärrä yhtään mitään. Kulla täällä ne on ne rahat. Senkin hävittävät. No niin, otitko opikses? Naurattaako vielä? Jos sinä kerran olet noin pelleilemään pystyt, niin kyllä sinä pystyt hoitamaan tämän kaupassa. Ja sinä lähdet kotiin. Sinä lähet kotiin.